Nyt PT2, koulurepun esittely. Mutta tässä luetaan lappusia, mitä mä löysin mun koulurepusta. Okei, ensimmäinen lappu. Otetaan täältä. Okei. Koulu on kivaa. Koulu ei ole kivaa. No! No! Toinen lappu. Avataan se, kun mä oon rupistellut nää. Okei, nyt katsotaan. Mitä itse lukee? Eli siis tässä tulee mun kaverin nimi ja missä mä asun. Joten niinpä piippaan. Okei. Ja muutan tuon mun kaverin nimen nimeksi. Minua ärsyttää, kun Hilla muutti pois. Piip. Kun nyt en näe sitä, mutta kun on synttärini, niin aion kutsun hänet sinne. Okei. Kolmas lappu. No niin. Avattu. Moi. Ki. Hello. Hola. Nei. Heissan. Eikö siis hei. Ja 4. lappu. En tiedä oikeesti onko, mutta no mut kuitenkin. Nonni. Sitten luetaan. Koulu on ihan kakkaa. Okei. Sitten vielä 1 lappu. Tämä ei ole siis viimeinen lappu, mutta to-do list. Tampereelle. Siis Trampalle syö. Okei. Toka vikalappu. Tietääkseni. Okei. Luetaan. YM eli ympänkoe 3.4. Sivut 90-111. Matikan koe 2 viikon päästä. Okei, ei ole enää tämän vuoden vaan viime vuoden. Okei. Toi ei ollutkaan toka vika, vaan tää on toka vika. No niin. Mennätkää päin. Okei, nyt moi. Olet kiva, kiltti, nätti, hauska, naurava ja tajuat vitsit. Ei pidä paikkansa. Sitten vielä vikalappu. Katsotaan mitä tässä lukee. Tätähän minä en lue koskaan. Tämä on yksi tärkeä lappu, mitä en saa lukea. Ehkä joskus, mutta nyt luetaan mun koulusta tällainen juttu. Nyt luetaankin kiva, kiltti, kiva, nice, kiva, moi, kiva.